Ilo viimeisen aika. Pikkusen matikkaa ja läsnäoloa, okei? Okay. On kaikki hyvin? Nousu ylös siellä. Easy. Jälkäryltä. On silti. Okei, okay, kaikki kuulostaa rehmasti. Ota se valmiita! Uusiks. Ei tää tee matematiikka. Mä aloitan yliopistokaupunkia. Tää on helvetin fiksu porukka. Uusiks. Me olemme silloin noin 14-vuotiaita. Pääsimme
Rokin SM-kilpailusta ensin kasettikarsinnasta Joensuun karsintoihin, sieltä Kuopioon välikarsintoihin ja sieltä loppukilpailuun Jyväskylään. Ja niin siinä sitten kävi, että jätkillä itseni mukaan lukien pääsi toi kusi nousemaan hattuun. Ja tässä on elämä esimerkki siitä, kun näistä herrat, helvetimoinen diiva, vittumainen jätkä kaiken puolin ja hirveä stressaaja ja hössöttäjä, aggressiivinen ja muutenkin inhottava. Hyvät naiset ja herrat, kaikkia rakastama matalinäänien mestari Lane Lahkonen! Mulla on se kusi ja vastaus on vieläkään täällä. Edelleen siellä on tosi korkeaa.